Joo, hyvät kuulijat, mun nimeni on Sakari Kuikka. Mä olen kalastusbiologian professori ja sen lisäksi mä olen kovin innostunut ja kiinnostunut merestä. Tuossa valokuvassa on talvinen maisema retkeltä kohti Hankoa suksien kanssa ja lumi on valkoina. Mä puhun tässä öljyonnettomuuksien riskeistä ja vaikutuksista, hiukan niiden todennäköisyydestä, joka liittyy siihen riskiin, että todennäköisyys kertaa vaikutus on tavallaan se, miten riski yleensä määritellään. Tässä kuvassa näkyy, miten raakaöljyn kulutus on maailmalla kasvanut hyvin vakaasti ja kukaan ei oikeastaan tiedä, että missä se raja menee. Me kovin investoidaan siihen, että päästäisiin eroon näistä fossiilisista polttoaineista, mutta se on, mä uskon, että se on aika pitkä prosessi ennen kuin se tapahtuu. Tätä riskiä voi hyvin kuvata sillä, että jos ajatellaan tuommoista isoa tankkeria, tämä on menossa Nesteelle tuonne Suomenlahden Sheldvikiin, niin tämmöinen yksi iso tankkeri sisältää saman verran öljyä kuin jos meillä olisi kaksi jalkapallokenttää rinnakkain, siinä olisi 16 metriä öljyä päällä. Ja sitä voi tietenkin vaan kuvitella, että mitä sitten tapahtuu, jos tämmöinen tankkeri ajaa kivelle. Siellä on useampi säiliö ja harvoin ne kaikki sieltä tulee ulos, mutta jos oikein hankalasti osuu kivelle, niin sitten se on mahdollista, että ne tulee kaikki ulos. Öljyn kuljetus Suomenlahdella on noussut tuolta vuodesta 1995 hyvin rajusti tänne 2020-luvulle. Nämä eri väriset tolpat, kun tuossa keskellä on, ne kuvaa näitä eri satamia, joita Suomenlahdella on. Nämä on venäläisten rakentamia satamia. Mutta tätä voi niinku ajatella, että tämmöinen kansainvälinen liiketoiminta, mitä tämä on, niin se aiheuttaa meille aika ison riskin sille, mitä voida, koska se perustuu kansainväliseen merenkulkuoikeuteen. Sen lisäksi, että siellä on paljon öljyä liikkeessä, niin siellä on myös hyvin karikkoiset vedet. Tässä nähdään noista syvyyskäyristä, että syvyydet vaihtelevat aika voimakkaasti. Siellä on sitten ihan pintakareja ja niiden väylät menee itse asiassa aika läheltä niitä. Ja tämä mutka, mikä tuossa on öljytankkarille klassisesti aika vaikea paikka mennä. Vaikea tehdä se käännös, mikä siinä täytyy tehdä. Mun ryhmäni tutkii aika paljon biodiversiteetin suhdetta öljyonnettomuuksiin siitä näkökulmasta, että millä todennäköisyydellä jotkut lajit voisi hävitä kokonaan Suomenlahdella. Me ollaan pystytty jäljittämään vähän yli 70 semmoista lajia, jotka elää semmoisessa syvyydessä, siis vähän pinnan alla tai sitten vähän pinnan päällä. Aallokko tai veden korkeuden vaihtelu altistaa niitä silloin siihen öljyyn, mikä ajautuu rantaan. Osa biodiversiteetistä on, niin kuin tässä kuvassa, niin myös hyvältä maistuvia. Kalat on sama juttu, ne on jännien prosessien lopputulos, että meillä on siikaa ja kuhaa ja ahventa niin edespäin meressä. Se on hyvin harvinaista missään päin maailmaa merialueella. No, tähän rantaviivaan liittyy myös sit se, että jos me ajatellaan, että tuolla tapahtuu onnettomuus, tuolla vaikka tuossa GAF-sanan kohdalla, niin todennäköisimmin se öljy, mikä sieltä sitten valuu, niin ajautuu Suomen rannikolle. Ja niin kuin te näette tuosta kuvasta, ja jos olette Suomen rannikolla liikkuneet, niin se on hyvin tuommoinen mosaikkimainen tai kiekurainen. Kun taas jos te menette tuonne Tallinnan puolelle, niin se on hyvin suoraa rantaa, mikä tarkoittaa sitten myös sitä, että meille ajautuva öljy joudutaan puhdistamaan niin, että siinä käytetään todella paljon työvoimaa. Et se on melkein hammasharja hommaa sitten sieltä Lahtien perukolta sitä putsata. Tuolla se on ehkä jopa katepillareilla toimivaa. Tämä vaikuttaa sitten siihen, että miten me
suhtaudutaan riskeihin. Meillä on moninkertaisesti, meillä on noin 19-20 öljyntorjunta-alusta Suomessa ja Virossa taitaa olla 2. No sitten näissä yleensä pitäisi pystyä arvioimaan sitä, että mikä se onnettomuus tai se vaikutus voi olla, mutta se ei ole yksinkertainen asia. Esimerkiksi tämä Amoco Cadiz, joka vuonna 1978 Bretanian rannikolla murtui, niin sieltä pääsi 230 000 tonnia, eli kaikki öljy pääsi ulos. Ja voisi sanoa, että vain 20 000 lintua kuoli. Toinen ehkä vielä kuuluisampi tapaus on Exxon Valdez vuodelta 1989 Alaskassa. Se oli 37 000 tonnia ja siinä kuoli 250 000 lintua. Se oli sattumoisin sellaisella alueella, missä oli paljon lintuja ja myös sit hylkeitä ja merisaukkoja ja niin edespäin. Mutta sitten meilläkin on tapahtunut Itämerellä onnettomuus, joka oli hyvin pieni, 10 tonnia. Tai pieni ja pieni, onhan se 10 kuutiota, niin siinä yhteydessä kuoli 60 000 lintua. Se sattui semmoiselle lintujen talvehtimisalueelle, että siinä oli kertynyt aika paljon lintuja. Eli jos me ajatellaan näitä öljyjen määriä ja kuolleita lintuja, niin vaikea mennä sanomaan, että paljonko lintuja kuolee, jos tietyllä alueella tapahtuu onnettomuus. Me ollaan lähestytty tätä sitten myös niin, että me ollaan tehty tämmöisiä alueita, mitkä on tuonne tähdillä merkitty. Ja sitten laskettu onnettomuustodennäköisyyttä näillä alueilla riippuen alusten määrästä ja koosta ja kuljetetun öljyn määrästä ja niin edespäin. Ja sitten me seuraavaksi askeleessa niin me ruvetaan katsoa sit sitä, että okei, jos me tiedetään näiden onnettomuuksien todennäköisyydet, no sitten meidän pitäisi tietää myös, mitä lajeja siellä on. Onko siellä paljon uhanalaisia lajeja, jotta voidaan päättää tai antaa suositus siitä, että minne öljypuomit pitäisi viedä. Ja sitten me ollaan saatu tämmöisiä Suomen ympäristökeskuksen aineistoista, niin tämmöisiä karttoja tuossa yläpuolella on sininen. Uhanalaiset elinympäristöt, eli semmoiset elinympäristöt, joissa on erilaisia niin kuin habitaattiin elinympäristöön liittyviä hyviä ominaisuuksia tai harvinaisia ominaisuuksia. Nähdään, että se on aika tommoinen täplittäinen, että esimerkiksi Saaristomerellä niin Nauvo ja Korppoon pohjoispuolella olevat alueet on hyvin niin kuin rikkaita elinympäristöltä. No sitten siinä alapuolella on uhanalaisten lajien sijoittuminen. Siinäkin on sama juttu, että niitä ei suinkaan ole kaikkialla rannikolla samalla tavalla. On alueita, joista ei ainakaan ole löydetty. Se on aina näissä, että onko siellä kunnolla tutkittu vai ei, niin vaikuttaa siihen havainnon todennäköisyyteen. Mutta tästäkin nähdään kuitenkin se, että on selvästi niin, että pelastuslaitokset, jotka tästä rantaa öljyntorjunnasta vastaan, niin niiden pitäisi tietyille alueille niin kuin mennä ensimmäisenä. Että siellä on enemmän suojeltavaa. Oleellista on, että mihin se öljy sit mahtaa ajelehtia, että jos meillä sattuu onnettomuus. Tässä on semmoinen simulaatiokartta, missä on toi Suomenlahden perukka. Siinä on sit jo siellä oikealla on Venäjän puolta. Ja sitten siinä on ajateltu, että tuossa tummimman punaisessa kohdassa on tapahtunut öljyonnettomuus. Ja sitten me ollaan ajettu eri sääolosuhteilla näitä öljyajelehtimismalleja läpi ja katsottu, että millä todennäköisyydellä minnekin osuu. Ja ne on sitten nimenomaan yhdistetty niihin uhanalaisiin lajeihin, että onko se herkkä öljylle ja jos se öljyntyy, niin pystyykö se koskaan enää lisääntymään sillä alueella vai mitä siellä tapahtuu. Sitten me ollaan tehty näistä tämmöisiä karttoja. Tuossa oikealla näkyy Hankoniemen edustalta. Siellä näkyy juuri punaisia läiskiä, niin ne on semmoisia pisteitä, joissa on kaikkein eniten uhanalaisia lajeja.
Ja osa näistä, jos oikein lähelle pääsisi katsomaan, niin näkisi, että jotkut niistä on niin kuin Lahden perukassa. Ja silloin, jos se on Lahden perukassa, niin se on myös helppo suojella puomilla, joten ensisijaisesti ensin pitäisi viedä puomit tämmöisiin paikkoihin. Niitä on turha käyttää noille ulkosaarille, missä niitä ei teknisesti oikein pystytä käyttämään. Siellä on liian, useimmiten liian kova aallo, kun ne puomit ei pysy niin kuin siinä asennossa, missä pitäisi. Sitten mä halusin aikanaan, että vahinko saisi kasvot. Eli mä halusin, että sinne tulee lajeja, joista valokuvia ja niiden ikään kuin ulkonäkö vaikuttaisi sit siihen, että mikä meidän suojeluhalukkuus on. Tietenkin kaikkia lajeja pitää suojella, mutta tämä kuitenkin jossain määrin konkretisoi sitä, että mitä ne eliöt siellä sitten ovat. Joo, mulla ei oikeastaan ollut tän enempää siinä mun kaksi lastani aikaa sitten nautiskelee puhtaasta Itämerestä ja mä toivon, että monet lapset saa sen nautinnon kokea. Kiitos.